Morjens! Nyt tässä se on, te olette kaikki kauheasti, tai kaikki kovin moni teistä on toivonut, että mä lentäisin aivan valtavan pitkän lennon, tosi long haulin. Nyt minä lennän sellaisen. Mä en lennä sitä livenä, koska mä en ole sadisti ja te ette varmaan ole masokisteja. Mutta koska mä kuvaan tän nyt sitten ennalta tai erikseen, niin me voidaan katsoa myös erilaisia asioita. Me voidaan katsoa muutakin kuin vain sitä ohjaamoa. Otetaan etu irti. Esimerkiksi voidaan katsoa, että tässä on meidän lento, Finnair 72, joka lennetään oikeastikin maanantaina. Me lennetään Tokiosta, Naritasta, Helsingin-Vantaaseen, EFHK:hon. Mun 350 on päivitetty, tai se on uusin versio siitä. Mun X-Plane on viimeisin versio. Nyt mä otan ton... Sinne ei pois postatakaan noita. Mä en todellakaan ohjelmoi käsin tätä reittiä. Mutta olette huomaamaan kohta miksi. Vaikka tuossa koneessa toimisi se reitin ohjelmointi kunnolla, mitä se ei toimi, niin mä en silti tekisi sitä. Nimittäin, täältä me nyt saadaan, me ei nähdä reitti, nähdäänkö muuten täältä sen reitti, miten se lensi tänään, no itse asiassa oikeassa elämässä tää on vielä matkalla. Katsotaan edellinen loppuun asti lennetty lento. Se ei näytä reittiä, se näyttää vaan, että suunnilleen tälleen se meni. Yksi syy muuten, minkä takia Finnairilla on kilpailuetu ja moniin muihin länsimaisiin lentoyhtiöihin verrattuna on se, että Finnairilla on täydet luvat lentää Siperian yli, mitä Venäjä ei ole antanut kaikille lentoyhtiöille ollenkaan. Joo. Lähdemme Narita Internationalista. Me olemme AY, eli AY muuten, jos joku ei tiedä, se tulee Aero Oy. Me olemme Airbus ja eurooppalainen yhtiö, joten vaihdetaan kiloihin. Me ollaan lentonumero 72. Lähdemme RJAA, Tokio Narita. Tulemme EFHK, Helsinki-Vantaa. Alternatex tulee EEEI, joka on Virossa. Ikävä kyllä Simbriefi ei tunne A350 vielä, niin sen takia täytyy ottaa lähin vastaava, mikä on 333. Ja se on siinä mielessä turvallinen, että 333 taitaa olla vähän raskaampi, ja se käyttää vähän enemmän polttoainetta, joten mulle tulee ainakin tarpeeksi polttoainetta tälleen. Ja reitti on tommonen. Ton takia mä en ohjelmoi sitä käsin, etenkään kun tuossa 350 ei voi käyttää sidejä, starreja eikä airwayta, joten luultavasti mun täytyisi kirjoittaa niin kuin suunnilleen 100 reittipistettä. Sitten otetaan analyze route. Se näyttää aika pitkälti samalta. Ja noi kaikki mustat neljöt, ne on niitä reittipisteitä. Sen takia mä en ohjelmoi niitä käsin. Onneksi ei tarvitse. Generate OFP. Mitä mä katson täältä? Kunhan se valmistuu, niin minä katson seuraavia asioita, kunhan se valmistuu. Eli täältä nähdään, että arviolta lentoaika on 9 tuntia 45 minuuttia. Tuossa on meidän reitti. Täällä muuten näkyy sitten, että jos mä kirjoittaisin tämän käsin, niin mun täytyisi kirjoittaa kaikki nämä. Ton takia mä en kirjoita sitä käsin.
Meille tulee 328 matkustajaa. Meille tulee 66,8 tonnia polttoainetta. Ja sitten tässä on noin, mitä ohjelmoidaan lentotietokoneeseen. Tässä periaatteessa on Free Flight simulaattorin ulkopuolella. Joten seuraavaksi, kun näemme, niin ollaan siirrytty simulaattoriin. Tervetuloa Naritan kansainväliselle lentoasemalle, jossa on paikallinen kellonaika on 4 aamuille. Oikeasti tätä ei varmaan lennetä ihan tämmöllä aikaan tätä lentoa, mutta hei! Ei anneta sen häiritä. Sen sijaan tämän kamerakulmaa vähän ystävällisemmäksi. Ei anneta sen häiritä, koska me itse asiassa lennetään hienosti auringon nousuun ja laskeudutaan Helsinkiin, kun täällä on aamun tunnit. Koska mun täytyy laskeutua tänne, kun lähden töihin. Hyvä perustelu. Se on ihan oikea perustelu, mutta siis meillä on myöskin ihan, mitä mä testailen tässä samalla, niin kun nyt mä nauhoitan tätä ja ei tarvi niin huolehtia, jos joku vaikka menee pieleen, niin voi vaikka ottaa jotain juttuja uusiksi, niin me voidaan katsoa chartteja yhdessä. Mikäpä se mukavampaa. Ja tässä on nämä Naritan chartit. Ensimmäinen, mitä me katsotaan, on että missä me ollaan. Mä taisin ottaa 54. Me ollaan tossa. Näyttää oikealta. Joo, ihan uskottava. Vai onko? Eikö me ollaan 52. Niin se on tullut, mutta me ollaan kuitenkin tossa. Me nähdään se suoraan tosta, jolloin me voidaan katsoa, että sitten kun me lähdetään liikkeelle, niin me ollaan about tossa. Niin sitten kun pitää taksella, meillä taisi olla 34 left. Mä luulen, että on meidän toi realistinen lähtö. Niin me päästään siitä menee. Oh, very nice. Ja me nähdään, että me mennään Romeo, Sierra 2, Charlie. Eiku Sierra ja Alfa. Ja tuonne. Straight to the moon. Instrument departure. Meillä standard instrument departure. Meillä on Akagi 2, niin voidaan katsoa täältä. Akagi 2 Departure on hyvin selkeä. Se on itse asiassa hyvin yksinkertainen lennellä. Joten kiva, että voidaan katsoa niitä yhdessäkin. Vaihdetaanpas kuvakulma takaisin, koska nyt voidaan ruveta konfaamaan itse konetta. Noin hetkinen, mä avaan meidän lentosuunnitelman vielä kännykkäänkin. Mikä Simbrief? Joo, siellä me äsken tehtiin. Joo, mä en oo yhtään väsynyt, mä oon vaan striimannut tänään yhteensä melkein 6 tuntia ja niin kun mä teen tätä, mutta on ollut tosi mukavaa. Te ette näe tätä samana päivänä, mutta no, te ette näe. Voidaan mennä takaisin sisään. Ja mä en näe mitään. Muistaakseni täällä oli tämmönen kuin Aviation Flashlight. Mun ei koskaan aikaisemmin tarvinnut nähdä tätä. Niin muuten Naritassa on tällä hetkellä tosi huono keli, on ikkunassakin näkyy. Täällä on huono keli, mutta voidaan laittaa battery. Navigaatiovalo sen merkiksi, että meillä on virtaa. Kato, meillä on backseat-oletuksella pois päältä.
oksygen päälle. Noin voi laittaa päälle. Noin laitetaan päälle. Ai niin joo, sen takia mietin sitä, kun että minkä takia näin, kun mä muistelin 330. Mulla on nykyään ehkä, mulla on niin paljon koneita, että mä en tahan itsekään enää muistaa, että miten nämä kaikki nyt sitten meneekään. Nämä on kaikki jees. Ground service, siis on. Avataan toi. Avataan toi. Joo. Sitten voitaisiin laittaa silleen valoja, ettei tarvitse käyttää tätä dorkaa taskulamppua. Missäs tässä on noi valot? Nyt mä taas muistaisin heti, että missä ne on yhdessä toisessa konemallissa. Cockpit light. Floodlight, footlight, pedestal floodlight. Mä en itse asiassa tarvi niinkään floodeja. Mä haluaisin noin. Mä haluaisin noin. Nyt on sanonut jotain valoja kyllä tässä paneelissa, mutta mä haluaisin niitä vähän enemmän. Aha, tuolla on jo jotain asiaa, mutta ei vielä ketään kyydissä, ei teillä voi olla vielä asiaa. Herran Jumala. No mitä? Miten se säädettiinkään? Int PA cab. Ei kuulu mitään. No se ehtii valittaa kyllä. Niin piti painaa noin tolle. Kohta mä kuulun sen valitusta. Meidän purserin ärsyttävä tyyppi. Niin, mut valoi. Onko täällä mitään valoi? Nyt jos olisi live, niin joku jo sanoisi, että hei, ääliä. Ne on noin. Joo, hyvin testattu. Hienoa. Niissä muissa se on niin kuin täällä näiden valojen yhteydessä, mutta tässä koneessa se ilmeisesti ei ole. Mites täällä? Applied console light, joo. Ehdottomasti näin. Just noita valoja mä haluan. Se tuli joka paikalle yhdestä napista. No niin. Loistavaa. Sitten voidaan katsoa meidän flight plania. Voidaan samaan aikaan voidaan konfata. Laitetaan valoja. Hyvä. Ja niin, nyt voidaan laittaa toi dorka flashlight pois. Noin. Ja sit voidaan ruveta katsoa, että mitäs kaikkea me tarvitaan. Eli me tarvitaan jengiä. Tarvitaan jengiä. Kappalemäärinä 328, joskin se on nyt 333, että mä en tiedä vetääks tää niin paljon jengiä. Katsotaan. Passenger hours.
on heavy, niin meitä on 241. Kyllä mä sanon 300. Ahaa. Joo. Aina ettei voi klikkailla. Kliksutella vaan tälleen. No sovitaan, että meillä on 240. Se on ihan fine. Passaa mulle. Niin joo. Passen... Pass and carg not loaded. Implement. Not in loading configuration. Okei. Okay. Avataan vaikka toinenkin. Ovi. Load config on tommonen. Okei, okay, no niin. Hyvä. Mikäs meillä on ground equipmentia? Meillä on... Ai, ground powerit muuten. Joo, ne mä unohdinkin tässä vauhdissa. Ground power, ground power. Available, available. Noin! Automaatti. Näin kun fataan Airbusit. Automaatti. Done! Sinne tarvitaan... No, mitäs asiaa sulla on? Mä en vieläkään kuule sitä. Fuel truck, luggage loader ja varmaan ULD train ja jacket shocks. Joo. Nyt me voidaan airplane implement passenger and cargo loaded. Hyvä. Sitten polttoainetta me tarvitaan 67 000 tonnia. Approach range 84 000 kilometriä. Siihen tuli 1 0 liikaa. Hehe. 66880. Okei. Okay. Ehkä toi oli vähän uskottavampaa. Mutta onko se oikeasti silti vaan 23 ja 15? Mä en pidä tätä realistisena, että meillä olisi mukaan niin vähän polttoainetta per tankki. Ja sillä päästäisi perille asti. Koska ei tämän pidempiä lentoja oikein pysty tällä koneella lentämään. Katsotaas. Kato joo, kyllä se antaa. Näyttää, tehdään vaikka tolleen. Nyt me ollaan 70 000 on oikein. Okei, on tolle. Implement! Jee, jee. Sitten cabin. Ei mä oon tehnyt noin. Automatic. Mm-hmm. Master course.
sulla pois. Sitten voidaan ruveta laittaa inittiä tänne. Flight number on AY72. From RIAA to EFKK. Ja nyt toivotaan, että se lataus toimii. Katsotaan meidän flightline. Siellähän se on. Arvioi meidän lentoajaksi tällä nopeudella. Tuntia. Onneksi me lennetään vähän nopeammin kuin mitä se ajattelee. Ei me ihan niin kauan. Ne menee vain jotain 11. Alright. Mites meidän IRS voi? No, päälle. Päälle. Kapteeni kurs. Liidit pois vielä, kyllä. Tuo automaa, liikas vuorokkaa vielä. Mitä? Miksikö mä en kuulla tuota häiskää? No, en tiedä häiskästä, mutta kunnolla on ATIS. Jotenkin jännä fiilis lähtee lentämään tällaista, kun tietää, kuinka saatanan kauan se, tää lento tulee kestää. 128, 250. Tokyo Narita International Information, Quebec. 1800 Zulu weather. Wind 030 at 80. Visibility 3. Rain. Sky conditions 300 view. 2300 scattered. 5300 broken. Temperature 13. Dew point 12. Altimeter 3030. Arriving runways 34 left. 34 right. Departing runways 34 left. 34 right. Advise on initial contact you have with Quebec. 3030. Whoops. Katsotaan meidän charteista, että oliks meillä 3-4 right, ja 3-4 left oli meidän. Mitä toi sanoi, että oli aktiivista? Itse asiassa, kun mun piti katsoa lentosuunnitelmaa, ei charteja, niin ne varmaan. Available in 0 minutes. No. Very good. Pitäis periaatteessa kai stepata koko plääni läpi. Siin kyllä kestäis. Mut kyllä se kuuluis niinku asiaan. RIAA
Nää pitäisi varmistaa jokainen, että onhan ne varmasti kaikki just niin kuin ne on lentosuunnitelmassa paperilla, mutta onneksi kun tää on simulaattori, niin me voidaan luottaa siihen, että kyllä ne on. Alright. Sitten me voidaan valita departure, että me ollaan runway 34 leftkö se sanoo. Se taisi sanoa, että 34 left on se, on aktiivinen. Yes. Mitä sitten? Voitaisiin laittaa läpi ja kiinni. Airplane. Ei kun ground service. Clues all. Ground equipment is the stairs, your passenger bus, your fuel truck, your luggage loader, your wood train voi häkästä. Ja toi laitetaan parkille. Zoomi minimille. Joo. Sit katsotaan niitä chartteja ihan oikeestikin. Eli mennään taksi. Airport info. Eli me ollaan menossa 34 leftille. Joo, 34 rightille. Se oli, mä veikkaisin, että se oli jo lyhyt. Niin me takseilla on Romeo. Sierra 2, Sierra, Alfa ja sitten, mitä se nyt haluu? You annoying person. Mä en vieläkään kuule, mitä se sanoo. Mulla kyllä on noin kaikki siihen liittyvät jydeemit täysillä, mutta mitä edes kuuluu mitään. Miten sanonut? No. Voi harmi, mä en kuullut mitä se valittaa. Tänne päälle. Yeah. Brakes, auto brake fault. Brakes anti-skid off. No anti-skid voi laittaa päälle, mutta auto-brake varmaan sitten. Aijaa, se meni molemmat silti. Mä ajattelin, että niitä piti konfata vielä vähän enemmän. Katsotaas miten. Onks meillä nyt initti kondiksessa? Meidän cruise flight on mun lähtökohtaisesti. Joo, mä oon ensin 3.40, mutta sitten mä noustaan progressiivisesti sitä mukaan, kun toi nousee niin pitkälti, että me lopulta ollaan 40 tonnissa asti. Joten mä säädän sen. Ehtikö nää klikkipisteet, mitä se on mirsoja? 40, mä en tiedä mistä se keksi ton 500. Pois. Noin. Joo, viiva. Noin, eli automaattimoodissa se on oikein. Cost index meillä, niin no, mä latasin ton meidän flight planin, niin se on varmaan tällä ihan sama. Katsotaan. Ei, cost index pitäisi olla 10. Mut sehän passaa, se on menee nopeammin siinä. Katsotaan vielä, mitä meidän flyplähän sanoo siitä. Noista lentokorkeuksista se sanoo 4060. Sitten tulee 80 ja se tulee 40. Tää on realismia, että pitkillä lennoilla noustaan. Sitä mukaan kun koneesta tulee kevyemmin, niin sitä kannattavampaa on olla tuolla korkeammalla. Ei ole.
mä tarkoitan. Joo. Cockpit door unlocked. No sen voisi laittaa lukkoon kyllä. Missä se nyt on sitten? Tässä sitten taas tossa. Lök. Noin. Tätä on muuten päivitetty tätä konetta, mä huomaan, koska tää tekee Tavs flap mode off. Tersys off. Electric pumpit. No. Noin. Jee, jee. Ollaanko me about confissa? Mä en enää tiedä itekään. Niin, sitten me voitais, kun täällä on tää Performance Calculate HR, niin voitais laittaa sinne runoisluoton 0,0. Flap setting tulee olla 2. 7,6,7,6,7. Flex temperature 43, eli ei ihan hirveästi flexia, mutta kuitenkin. Ja trimmi on miinus 6,2, mikä on aika helvetistä. Mutta mä en ole koskaan tainnut sinä aikana, kun mä on tälleen vähän realistisemmin simuloinut, niin mä en ole lentänyt näin painavalla koneella. Ja toi sanoo 27,8. Se kuulostaa kyllä järkevämmältä tässä kontekstissa. Okay. Yks meillä täällä perf. Nope, 2. Trust for 39. Ei trust for. En mä tiedä näitäkään. Teko shift. Flex. To 43. Noin. Yes. Ja sitten totta kai, koska meillä on, niin. APU:ta päälle. Mun käsittääkseni me ollaan aika hyvin pre-flight hoidettu. Startataan APU, niin sitten voidaan ottaa sieltä bleedit ja moottorit sit kun on sen aika, ja erityisesti me voidaan nyt sanoa näkemiin meidän ground power unitille heti kun mä laitan APU gen päälle. Shortsit voi laittaa pois ja power unitit voi laittaa pois. Niin. Joo. Ei riehota, ei polteta. Ja emergency light arm.
Joo. Ja... Nyt me voidaan tätä näppärämpää. Center tank feed on automaatille, gate link päälle. Kaikki mahdollinen vaan päälle. Tai toisin sanoen pimeeksi. Lämpötilan säätö noin niin kuin keskelle, muuten sopii valittaa taas se yksi tyyppi siellä. Ja sit voidaan mun mielestä... Musta me ollaan siinä tilanteessa, niin me voidaan ruveta pyytää pushbackia. Preparing to push. Ja sit koitetaan olla jyräilemättä toi takana oleva emiraati. Samaan aikaan voidaan laittaa engine start mode päälle ja ykkönen start. Ja sit jännityksellä katsot lähteeksi. Se ei lähe. Mitä mä oon unohtanut? Jaha. It is very cold in the cabin. The passengers are unhappy. Oh, fuck off. Ne pitää laittaisivat riittävästi vaatetta päälle. Niin. Meillä ei toimi vielä ilmastointi, kun meillä on moottori päällä. That's the thing! Ja kahdesta tullut lennettyä ja varsinkaan lähettyä liikkeelle yöaikaan. Mutta explainissa ne noin valot näyttää ihan kivoilta. Dunner. Jarru takaisin, ja sit koska me ruvetaan takseilemaan, niin mä laitan pyyhkimet päälle. Riittäisiköhän intermittent slow? Ja intermittent slow ei oo intermittent. Ai ai ai. Laiskaa on. Okei, noin. Mikä tossa oli vielä, miksi mulla ei... Tänne kone päälle. Päksit pois päältä. Batteri päällä. Apeo bleed on. Apeo on päällä. Voitaisiin laittaa logo ja beacon ja taksi päälle. Ja runway turn offikin voitaisiin laittaa päälle. Niin. What is wrong with you? Katsotaas. Air. The bleed. Not air, ram, air, epiu. Ykkösen menee. Pitäisikö mun laittaa toi automaatille, että menee molempiin? Joo! Nyt se lähtee, se kakkonenkin. No, tässä näkymässä ei näe mitään. Pitäis olla engine. Ja kyllähän se lähti. Mm.
Ylmar vaan. Kakkonen on start. Ykkönen. Normaalistihan lentoyhtiöt suosii paljon one engine -taksia, mutta se on niin vaivallinen. Sitten mä katson tuolta charteista vielä sen, että mitkä se nyt oli. Eli me ollaan tuolla, niin Sierra 3, eli suoraan, ei, Romeo, Sierra 2, Sierra ja Alfa. Kylmaar. Mä voisin laittaa noin päksit päälle, että liidit, niin noin, miksei hoteeritkin, niin noin saa. Valittivat, että on kylmä. Katsotaan, oliko siellä nyt edes oikeesti. Oliko siellä edes oikeasti kylmä? Se näki täältä jossain. Airplane. Cabin. Eikö se näki täältä? Se. Tuolla. Okei, 16 astetta. No oli se vähän viileä. Kieltämättä. Cabin announcement ja nyt safety demonstration. Devices, calculators, CD players, laptop computers.
välittömästi tunnelmaa lähteä sateessa ja pimeessä ja olla sillä. Tässä on lähtemisen meininki. Että, ja sitten kun vielä tietää, että okei, nyt ollaan niin kuin oikeasti lähdössä, että niin kuin nyt sitten mennään lähdetään pitkäksi aikaa. Missä semmoinen mun... on autobreikki, mutta tuostahan sitä säädettiin. Tuolla on break. Noin. Autobreak high. Eli signs on. Cabin ready. Onpa jännä pitkästä aikaa olen tämä explain 11, kun mä oon säätänyt tätä, kun mä oon lentänyt tällä niin paljon, että mä oon säätänyt näitä asetuksia niin, että tämä frame rate on aivan virheetön. Flapsit kakkonen. Spoilers armed. Flaps. Eikö mitä mä sanoin jo. Autobreak RTO ja takeoff config test. Itse asiassa käännytään ensin tuohon holding pointtiin. Ja meillä ei tosiaan ollen ole johtava. Oikeesti. Katsotaan sitten. Mä haluan olla varma, että me ollaan valmiita lähteä, koska mä en halua dorkailla tätä heti kärkeen, kun on nyt pitkä lento tulossa. Nav climb, flight director 1 ja 2. Kyllä me mun mielestä ollaan valmiita. Eli sitten vaan beacon päälle, strobe päälle, tai oikeastaan autoon näkeen. Tässä laittaa beaconin vahingossa pois, turn off pois, landing valo päälle, nose valo päälle, wing valo päälle. Niin me ollaan. Mä niin APU voi laittaa pois, ja APU
Lilja Apeu. Jenin voi laittaa pois. All right. Sitten lähdetään 10.5 tunnin lentomatkalle. Krono päälle. Flex. Päivitetty huomattavasti, koska tää lentää jotenkin. Tai mä en muistais, että tää olisi ollut näin jotenkin miellyttävä lentää. En mäpä lennä sitä vielä käsin, koska se on niin miellyttävää. Joskaan tässä nyt ei kauheasti. Se mitä mä kyllä muistin 350-sestä, että tämä fly-by-wire on ihan sellaista, että look no hands ja tämä niinku vaan pysyy. Ai mitä, 9 solmua ristitulla, ei haittaa mitään, kyllä hoitaa. Sitten hernerokkaan. Ja flaps up. Sitten jossain koneessa oli joskus semmoinen bugi, että kun noin viperit laittoi kerran päälle, niin ne ei enää koskaan mennyt pois. Onneksi tämä ei ollut se, koska se olisi tosi rasittavaa koko tämän ajan. Later.
se seatbelt-valo pois päältä. Ja näin. Se on toi autopilotti on päällä. Kympit on liuta laitetaan. Kaikki tollaan tuolla pois. Ja tässähän sitä sit mennään. Katsotaan mitä lentotietokone arvioi nyt meidän ajaksi. Elikkä kello on nyt tasan 8 UTC. Elikkä kello on oikeesti nyt tulossa just 11. 8 ja... Mutta edelleen sitä mieltä, että me ollaan ihan järjettömän myöhään vasta perillä, mutta onneksi me ollaan tota noin aikaisemmin. Ja tässähän klikkailen vähän aikaa, mutta itse asiassa olen tyhmä, minkä takia mä edes klikkailen mitään, kun mä olisin voinut vaan mennä ympäri. Tämä on koska toi rullaa silleen toi. All right. Wingview. Tuolla ei ole mitään. Tää on tommonen. Tää on tää perus ja sitten tänne ulos pääsee täällä. Mut joo, ei oo paljon nähtävää, koska on ihan sikamaisen nimeä. Aamukasta keskimäärin on. Näkyyks jengiä? Näkyy. Siellä on lärmei. Alright. Okei, mä pistän tämän tallennuksen tässä vaiheessa poikki. Palataan asiaan vähän myöhemmin ja sitten keksitään jotain aina välillä, mutta sitten jossain vaiheessa menen pitkäksi aikaa ihan vaan nukkumaan. Koska ei ole lennonjohtoa, ei ole mitään, niin tätä ei tarvi monitoroida sillä lailla. Mutta joo. Me palaamme asiaan minulle jonkun ajan päästä teille välittömästi. Niin se menee aika jännä. Sarjassamme vähemmän fiksut ihmiset tekevät vähemmän fiksuja asioita. Mä tajusin vasta nyt jälkeenpäin, että toi webbikamera oli se, mistä tuli toi mun puheääni. Sori siitä, mutta pääasia, että kuuluu. Kaikin hottavinta olisi se, että mä olisin höpissy ja tehnyt jo paljon sisältöä ja sitten oli silleen, että ei sulla mitään väliä. Sitten olisi vähän silleen, että no mä peruutan koko lennon. Mutta te kuulitte, mitä mä sanoin ja se on pääasia. Joo. Lähestytään kruisailukorkeutta. Ja... Lento on mennyt 20 minuuttia, eli ollaan melkein perillä. Ja... No... Ei kai sitten muuta. Odotellaan, että noustaan sille
kruisalukorkeudelle, mutta tota joo. Mä huomaan itsessäni jänniä piirteitä. Mä kävin katsomassa meidän Fuel tota näyttää. Ja on silleen, että nää numerot, ne tippuu kauhean nopeasti. Ja riittääköhän meillä nyt sitten polttoaine? Ja kyllä mä luulen, että kun sitä on 65 tonnia, niin kyllä se varmaan riittää. Et sinänsähän se on jännä, että kun tässä on tota tätä, kun tää, se lentosuunnitelma on tehty eri mallin koneelle, niin on silleen, että riittääkö se nyt varmasti? Kevyempi ja tehokkaampi kone, mutta riittääkö se nyt varmasti? Joo, kyllä se riittää. Jaha, mitäs asiaa sulla nyt on? Sir, it seems to be a bit chilly in the cabin. Jos siellä on chiliä, niin ota jogurttia, se helpottaa sille. Kuinka 19? No okei. Yritä tässä nyt sitten. Tässä nyt sitten lentää, mutta näköjään tää hetkeksi jäätä jo tähän 333, joten laitetaan meidän level off. Okay, such as calculators, CD players and laptop computers. Millä vuosikymmenellä sä elät? Mä oon käyttänyt puhelinta koko tän lennon ajan ja siinä on Steven Universe. Siinä on mun puhelimessa, joten hassua tommoset. Mutta me ollaan ihan konfissa. Autopilotti lentää. Perillä ollaan arvion mukaan. Nyt se sanoo 6 tuntia 41 minuuttia. Vai onko se 06.41, onko se niinku, että aika to joo, ei kun se näyttäisi silleen, että olisi vielä ei kun se näyttää muuten nyt ihan oikein, että se olisi tota, joo. Et kello on 20, ja missä täällä on kello? Niin moderni kone, tossa, 23.13. Eli 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ei ku, ei se toimi niin on. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja top of descent meillä on tossa 6.14. Eli siihen on aika tarkkaan. Top of descentiin on aika tarkkaan nyt 10 tuntia jäljellä. Joten joo, hei, tää toimii. Ei tää aikaisemmin toiminut näin hyvin. Mä katsoin myöskin, että musta näitä on näitä system jutusta ei tullut mun mielestä koskaan, tai aikaisemmin ei tullut mitään. Nyt siinä lukee normal, sit meillä on muutenkin. Tuntuu, että täällä on enemmän kaikkea infoa. Aika fyystii. Ja sähkösysteemit näytetään tarkemmin ja muuta. Että tätä on kehitetty eteenpäin. Sitten kun se vielä tukisi noita airwayta ja sidejä ja starreja, niin tämä alkaisi olla aika hyvä kone. Mutta joo, aikaisemman liven aikana kysyttiin, että milloinkohan se tota rupeaa tukemaan niitä. Ei koskaan. Ne on lakan. Mä luulen, että itse asiassa tää kone oli harjoitus sitä niiden A320 Ultimatea varten.
jota joku live-striimaaja oli päässyt beta-vaiheessa jo striimailemaan. Ja se, mitä mä katoin siinä, on se, että no niin, jengi odottaa tätä niin kuin Jeesus-konetta, kun kuuto nousevaa. Sen operointi on ihan samanlaista kuin tähän astikin olleiden A320-pisten kautta. Et joo, se järjestelmämallinnus on ihan siistiä, mutta sitten kun normaalisti me lennetään kuitenkin silleen, että mitään, että kaikki menee ihan rutiininomaisesti ja mikään ei mene pieleen, niin siinä ei ole niinku mitään, mitä näissä ei olisi jo. No okei, tässä puuttuu paljonkin, mutta niinku mitä ei olisi Aerosoftin, saatikka sitten Flight Sim Labsin ja jopa tuossa tossa Jar Designissa. Että sinänsä mä en niinku tajua, mistä tää hype tulee nyt sitä yhtä konetta kohtaan. Mutta hei, jos jengi diggaa, jengi saa diggaa. Ei siinä mitään. Mut joo. Kone lentää. Homma jatkuu. Mä oon pitänyt nyt tätä näkymää suunnilleen tällaisena, että siinä ei näe kauheasti ulos, mutta ei täällä ole ihan kauheasti mitään katsottavaa. Kuukaan ei näy. Missä päin on kuu? Rendaaks? Explain kuuta. Tiedät, olisiko tuolla peräti muuten auringon nousu? Voi muuten olla, koska tuolla kello on about 5. Se itse asiassa olisi ihan jees. Ja sit rupeisi näkeekin enemmän asioita. Aika hieno maisema sinänsä. Mutta joo, mä oon asettanut meidät 360:aan flight leveliin, koska ei tää sit osannutkaan sitä steppiä. Ja katoin, että optimaali alkoi lähestyä sitä. Ja katoin, että Ekon on Mach 0.84, niin siinä ollaan menossa. Mä laitoin sen nyt sitten käsin senkin. Mutta me ollaan vielä climb-moodissa, koska meidän lopullinen korkeus 40 tonnia ei ole toteutunut. Ja 150 solmua tuulia. Siinä kun Jani mietti, kun striimattiin sitä lyhyttä lentoa Jenkeissä, ja se oli silleen, että wow, että 40 solmua tuulta, niin joo, 150 solmua. Onneksi ei ole ihan kaikki vastasta. Se olisi aika tuskasaa. Mutta joo. Joo, tuolla alkaa vähän valo kajastamaan. Olikohan mulla jotain muuta asiaa? Tarjotaan... Joo. Oikeesti ne kyllä ei varmaan tämmöseen aikaan, jos siellä kello on tyyliin 5 niille, jotka on kyydissä, niin... Oletteko te... syötävää? Joo, ei. Ei. Me halutaan nukkua. Fuck off! Ja mä katsoin, että meidän cruisissa oli kans se tarjosi jotain, että... Mach.6 jotain. No ei taatusti 0.6 jotain, vaan... Mennään ihan sitä Ekon vauhtia, koska herranjumala, ei jaksa. Ja me ollaan itse asiassa otettu vähän aikatauluakin kiinni, että siinä mielessä menee ihan jees. Itse asiassa mulla on pieni huoli siitä, että jos vaikka tulee jotain hervotonta myötästä tuulta ja muuta, niin sit mä nukun meidän top of descentin ja ehkä laskeutumisenkin ohi, mutta sitä täytyy huolehtia sitten siinä vaiheessa. Mutta, joo, niin sanoin, että ihan mukavasti menee, mutta miksei menisi, tämä on ihan rutiinia.
Toisaalta tämä vaan kestää paljon kauemmin kuin normaalisti. Ja tuolla on teille Wingview, koska jengi tykkää Wingviewsta. Mä sanoisin, että mä tuun takaisin sit, kun jotain tapahtuu, mutta koska mitään ei tapahdu, niin mä käyn tsekkaamassa vielä teidän kanssa, tai tuun tähän rupattelemaan teidän kanssa ennen kuin mä menen nukkumaan. Koska seuraavaksi mä syön jätskiä. Mä teen siitä mässyperjantain, koska on semmoista jätskiä, mitä mä en ole syönyt koskaan aikaisemmin. No, tuliko turbulenssia vai käännytäänkö? Me käännytään. Ja kuinka paljon niin kuin täytyy olla tuulta vastaan, että pysytään oikealla reitillä. Ihan hurjaa, hillitön crosswindi. Semmosta se on joskus tämä lentokoneella matkustaminen. Mutta ihan hyvin selkeästi edetään, kun meillä on... Miten nyt se näyttää, että näyttää tosi lyhyitä aikoja. Näyttääkö noita tuolla flight planissakin? Joo. Top of descent tulisi niinku 5.11. No, täytyy katsoa mihin se menee. Joka tunti lentoa jäljellä. Eli ollaan ihan kohta perillä. Onko me käyttää tätä vitsiä koko lennon ajan? Luultavasti. Joo. Mitäs tämä on? Valoa! Mä ajattelin, että me lennetään auringon nousuun, niin mä en tajunnut, että se tuli näin nopeasti. Mutta kyllä. Aurinko nousee. Matkalla ollaan. Ollaan itse asiassa semmosessa tilanteessa, että... katsotaas. Mä oon ollut jonkun aikaa poissa. Tästä ite meidän performance näyttää, että optimal on 361. Recommended maximum on 399. Me ollaan meren päällä, mutta joo. Tuolla on merta. Tuolla puolella ja tuolla puolella on pilviä. Ihan hienon näköisiä pilviä, näin niinku explainin. Itse asiassa X-Plane on päivitetty, ehkä noita on päivitetty noita pilviäkin. Voisin kuvitella, että tämä saattaa olla the case. Mut joo, mä vähän niinku odottelen sitä, että toi nousee 400, että mä voin nostaa meidän koneen sille korkeudelle ja että tää pääsee vihdoin tohon varsinaiseen kruisausmoodiin. Voin itse asiassa jo varmaan laittaa nää valot pois. Kyllä, täällä alkaa näkee ihan hyvin. Partialisti. Meidän arvioitu saapumisaika koko ajan tippuu, vaikka meillä on jonnin verrankin epäsuotuisaa tuulta. Mutta se on yllättävää. Mutta ihan jees. Tällä hetkellä näyttää siltä, että perform flight plan näyttää, että meillä on 27 tonnia sit, kun ollaan perillä, ja top of descent on about 5:ltä ja 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Me oltais niinku 8 tunnin päässä top of descentistä, mikä on tosi nopeeta. Meillä on ollut hyvin suotuisia tuulia tässä tähän mennessä. Luultavasti täytyy herätä yöllä parin otteeseen monitoroimaan, että mitä täällä tapahtuu. Mutta tämä on se piste, kun mä totean, että nyt minä poistun nukkumaan, antaa koneen lentää.
Luotan, että se lentää ihan fine. Tuun parin tunnin päästä nostamaan konetta korkeammalle. Ja matka jatkuu. Ja tämä itse asiassa on sinänsä, jos tuntuu, että tämä ei ole realistista. Okei, se ei ole realistista, että tämä kone jätetään yksin, mutta se on ihan realistista, että pääpilotit, sitten kun on menty jonkun aikaa matkaa, niin ne häippäsee nukkumaan ja sitten tulee takaisin. Se on ihan normaali operaatiotapa pitkän matkan lennoilla, että koska ei sitä nyt yksillä silmillä voi mennä. Ja joo. Meillä on... Kaikki näyttäisi olevan kondikses. Ja mä oon sopivasti väsynyt. Niin ei muuta kuin jätetään kone lentelemään, eiköhän se osaa. Tai virtuaaliset kanssalentäjät. Vaikka sitten, jos siitä tulee parempi olo, että toteaa niin. Sitten on aika toivottaa hyvää huomenta. Mun piti herätä pari kertaa yön aikana tsekkaamaan, mikä on tilanne, mutta jostain syystä mun kello ei herättänyt. Ja oli jo vähän silleen, että jaahas, että noinkohan se sitten meni pieleen koko stydeemi, mutta ei mennyt. Ei mennyt. Vaan me ollaan itse asiassa ihan hyvässä tilanteessa. Meidän Top of Descent on tuolla. Eli ollaan 12 minuutin päässä suunnilleen Top of Descentissä. Ja ja kaikki näyttää ihan hyvältä. Meillä on polttoainetta jäljellä. Itse asiassa ihan hyvin. Aina positiivista. Sitten ollaan edelleen reitillä. Ollaan edelleen ilmassa. Ollaan itse asiassa vähän matalalla, koska mä sitten en valvonutkaan siihen, että oltais päästy siihen 40 000, mutta no, mä välitä. Ja joo. Mä käyn tekemässä vähän aamutoimia ja sitten ruvetaan laskeutumaan. Niin se toimii. Joo. Sitten viedään tämä show laskeutumiseen. Elikkä 9 tuntia 11 minuuttia on lennetty tähän asti. Ja joo. Ollaan tulossa. Tässä muuten ei ole approach modea. Näin mä. Harmillista. Eli sen saa sitten... Saisikohan sen tätä kautta? Täältä sen saa. Hyvä. Jes. Tässä sitä jostain syystä ei oo. Ja... Me varmaan voidaan virittää jo toi... No ei voida vielä virittää Helsinki-Vantaan atisia, mutta
joten kartasta näkyy, niin ollaan visusti Suomen puolella. Missä tarkkaan ottaen, en tiedä, nämä on kaikki suomikoodeja. Tuolla on Venäjän, että ollaan tota noin tuolla itäisessä Suomessa vahvasti. Ja tota, joo. Kohta sitä tullaan, tuolla näkyykin meidän descent path, eli cash. Kohta sillään ruvetaan tulemaan alaspäin. Mitäs tässä on? Minuutin päästä. Hyvä, mä ehdin oikein juotavaa. Ehdin hakea juotavaa, mutta mikä tärkeintä, ehdin hakea suklaata. Prioriteetit pitää olla. Jos ei ole prioriteetteja, ei ole mitään. Jos ei ole suklaata, niin ei ole suklaata. Onnekasta sinänsä, että vaikka mä unohdin setata mun kellon oikein herättämään, niin mä heräsin just ajoissa. Aamukutitus. Ja nyt katsotaan chartteja. Eli vähän hitaalla toimii, kun on näin aikaista, mutta tota, eli EFHK. Ja approach. Me ollaan tulossa 22 leftiin. Muistaakseni. Niin meidän glide slope capture on 3000. Ja tota, meidän toi Starion vepi 1/2V, joten vilastaa vähän sitä. Missä se on? Tuossa vepi 1/2V, niin se kiertää täältä jännästi. Käydään Suomenlahden yllä ja tullaan tonne. Jes.
Ja täytyy tietysti varmistaa, että onko Helsingin-Vantaalle toi 22 lefti käytössä, mutta kyllä ne sitä aika pitkälti käyttää. Eikö tämä muuten antoi 3/3, mikä oikeassa elämässä on rempassa, mutta täytyy katsoa mitä mieltä toi on toi toi simulaattori itse, mutta okei, Mamoppiin mennessä täytyy tietää, koska sitten jos mulla on tulossa 22 leftiin, niin sitten me halutaan tietysti jatkaa suoraan eikä kiertää tätä kautta. Ja kun tullaan, niin miltä se näyttää se lentokenttä? Näyttää täältä. 33, jos tullaan, niin käännytään vasemmalle. 22 leftiin, jos tullaan, niin käännytään vasemmalle. Okei. Okay. Yes. Väsyttää. Ja näköjään me oltais vähän niinku tossa Top of Descentisti ohitettu, mutta se ei oo nyt niin vaarallista, että se vähän meni ohi, kun me ollaan niin paljon matalammalla kuin meidän oli tarkoitus. Eli 3 tonnia on meidän glide slope capture. Noin. Ja tehdään tää näin, koska tää ei oikein funkkaa muuten tää kone. Laitetaan toi silleen, että meillä on speedi on 280. Tämä scrollaillaan aamut uimaan. Täytyy ihan vähän tarjota speed breakia, kun meinais rupeaa kiihtymään, mutta tässä on hyvin hillitysti sitä. Kato, paloja näkyy. Siistiä. Ilmeisesti me ollaan oltu tälleen niinku aamun kajastuksessa koko lennon ajan, että me ollaan kuljettu sen mukana. Tuolla on Mamop. Siihen mennessä yritetään tietää, mitäs chartti sanokaan tosta Mamopista. Toi antaa 155 flight leveliksi. Toi meidän lentotietokone, mutta tää antaa 70. Eli joo. Sitähän täytyy sitten säätää. Mikä tää on tää mollukka tässä keskellä? Onkohan se niinku täällä on niinku lentotietokoneen hiiri. Siltä näyttää. No. Eli Mamoppiin laitetaan constraintit, pitäisi olla altitude at or below. Flight level 70. Tämä tarkoittaa, että meidän täytyy tulla alas aika paljon vikkelämpää.
liian vikkelään. Ei siinä ole mitään järkeä. Eli pidetään se ihan tässä vaan. Jokohan FHK olisi tuolla. On. Details Atis on 3507. 13507. 075 taisi olla. Mutta olisiko se 070? Viis, nolla, seiten, nolla. Ei siinäkään kuulu mitään. Mut hei! Kiitos, kiitos. Pitäisi pikkuhiljaa saada ATIS:ään yhteys, jos mielletään tietää MAMOPin mennessä, mihin, millä radalle me ollaan tulossa. Tietysti... voisi katsoa netistä, että mikä siellä on oikeasti käynnissä tai käytössä. Mutta tuulen kannalta kyllä 3.3 on se optimaalinen, mutta kun se ei ole oikeasti käytössä, niin meillä olisi kyllä aika, saattaisi olla aika paljon crosswindia, jos me tullaan. No ehkä me nyt mennään sille 3.3. Mä en itse asiassa ole ihan varma, että onko se vielä remontissa se 3.3 oikeasti, niin saattaa olla, että se onkin jo käytössä. Ja mä nyt ollaan jo aika lähellä tätä lähestymistä, niin meneehän se näinkin performance, ja me ollaan nyt, no tää tajuskin, että me ollaan descentissä hyvä. Voitaisiin laittaa jo. Noniin. 400 Zulu weather. Wind 160 at 13. Visibility 10. Rain. Sky conditions 500 broken. Temperature 10. Dew point 9. Altimeter 2974. Arriving runways 3322 left. 292 right.
74. Onko se tosiaan täällä 10 astetta lämmintä? Kyllä nämä yleensä on ihan oikein nämä. 13 solmua. 100 täälläkin. Lennetään niinku neljäsosa maapalloa ja sateesta ja sitten täälläkin sataa. Kannattiko nyt lähteä reissuun ollenkaan sitten tässä vaiheessa? Altimeter 2974. Arriving runways 33 2974. Departing runways 33 22 left 22 right. Advise on initial contact, you have Tango. Joo, siinä taitaakin olla ihan kaikki informaatio mitä mä tarviin tässä vaiheessa, joten Dankeschön. Ja joo. Jos laitetaan, ja täältä täytyy laittaa Rival, ja nää ei toimi nää viat ja tällaiset, mutta me voidaan laittaa, että 3.3 ollaan tulossa. Tämän mukaan siellä ei ole ILS:ää. Mut kyllä siellä on. Mut jos on sitä mieltä, että niin, tää on siltä, että frequency on, et ei oo, niin tutki taas vähän, en mites tää nyt menee oikeesti. 3.3 on RNAV. Okei, okay. Eli joo. Obonussa 3 000 HK900. Pitää olla 2100 ja sitten visuaalina loput. Asia selvä. ...325 on kurssia. Okei. Käy se silleenkin. Mikä meni vähän särölle tuo ääni, niin säädettiin tolleen ja alright. Eli mitä mä sanoin, että tää oli 2100. Meidän flight planissa toi HK900 noipa tietysti. Mutta joo, kyllä me tästä ollaan alle 10 000 jalan, joten sitten vaan kaikki valot päälle. Eikö tää muuta ollut missään autossa? Okei, auto on ihan hyvä. Joo. Katsotaan perfistä, että mikä se meidän approachit on. Jos olla fun golfis, niin 134 voitais ruveta jarryyttelemään. Tiputetaan tässä vähän 200. Itse asiassa voitais vaikka enter dest data approach phase. QNH oli 29.74.
Finaali on not allowed, okei. Full confi. Ja 9,5 tuntia lentoa lennetty ja tää lopullinen approach vähän niinku yllättää mut. Annetaan kunnolla speed breakia, niin kyllä se hidastuu. On ne aina ennenkin hidastunut. Ja 139. Ja sit jos ei hidastu, niin perinteinen 360. Noina. Se on aina jees. Temperature oli 10. Ja wind oli... Mitäs se oli? Vantaa Information Tango. Se on... 400 Zulu weather. 163. Visibility 10. Rain. Sky conditions 500 broken. Noin. Temperature 10. Decision height on 250. Altimeter 2974. Arriving runways 33, 22 left, 22 right. Departing runways 33, 22 left, 22 right. Advise on initial contact, you have Tango. Dankeschön. Ne pilviä on taidettu muuten parannella nyt tässä uusimmassa päivityksessä, koska ei ne ole ennen näyttänyt näin asiallisilta explainissa. Noin, nyt itse asiassa kävikin niin, että me ollaan oikein passelisti. Oikealla korkeudella oikeaan aikaan. Kato, mä oon ottanut speed breakin päälle. Mutta lasketaan flapsia. Tämä on vähän huono korkeus siinä mielessä, että... Eikö tässä toimi approach-moodi, kun meillä meinaa tippua noin nopeuden liikaa? Ilmeisesti ei, mikä on nolottavaa meidän kaikkien kannalta. Ja sekin on vähän nolottavaa, että noin RNAV on täytyy tulla lopulta visuaaliin, ja täällä ei ole ihan visuaali olosuhteet. Joten sitten kun ollaan käännetty, tai samalla kun käännetään, niin tiputetaan vielä korkeutta vaikka 1600. Ajattelin ensin tonnia, mutta sitten mä olin silleen, että se on vähän matala kyllä. Kylläpä Suomenlahden maisemat ovat tänään talvisia. Mä laitan jo pyyhkimet päälle, kun... Mitäköhän toi on toi tumma meni? Mä laitan pyyhkimet jo päälle, kun... Kun
tässä nyt kuitenkin tullaan, tiedetään, että tullaan vesisateeseen ja ei tiedä yhtään, että missä vaiheessa sitä rupeaa tulemaan sitä vettä. Okay, signs on. On. Cabin ready. En tiedä. Landing gear. Down. Flaps landing. Spoilers. Armed. Elikkä nyt ollaan valmiita laskeutumiseen heti kun näkee yhtään mitään. Tää sanoo, että ILS approach, mut 33 ei oo ILS:ssä. Niin en mä tiedä mitä tää meinaa, mutta... Täytyy laskea vieläkin alemmas, koska mun täytyy nähdä eteen ennen kuin mä voin laskeutua. Nyt käännetään jo finaaliin. Eikä me vieläkään näe mitään, aina hyvä merkki. Koska kannattaa lentää melkein 10 tuntia ja sitten tulla silleen, että joo, mä en... Mä sössin laskeutumisen vaan sen takia, koska mä valitsin kiitoradan, jossa ei ole instrumenttilaskeutumista. Vieläkään näe mitään. Ihmettä, kuinka matalalle tää hernerokka oikein menee? Tässä on mitään järkeä. Noni! Hei hei! Vau, ku on makee maisema. Ihan sikasiistiä, täällä ei sitä paitsi sada. Voidaan laittaa pyyhkimät pois. Mut joo, sori kaikki te, jotka asutte tässä. Näin niin saisi tehdä, mutta kun mä en osannut yhtään paremmin. Se on aina hyvä peruste. Tämmösiä tornitaloja ei kyllä kauheasti Hesassa ole. Mutta nyt ollaan satelliittidatan päällä, että tiet on ainakin just eikä melkein. Mikäs tuo paikka? Joku hauska juttu. Ja joo, olisi pitänyt olla 2-2 leftiin, että olisi voinut tehdä asiallisen instrumenttilähestymisen eikä tällaista dorkaa. Sori te kaikki, kello on 8 aamulla ja mä herätän kaiken tulemalla näin matalalla Suomenlahdelta asti, mutta no, se on simulaattori. Ei tarvi ottaa niin liikaa paineita. Tuolla on meidän rata.
tässä ei kauheasti jää enää käsin lentämistä, kun ollaan näin matalalla, mutta... Ja sitä kuitenkin, mitä tää on tää... musta hyttö, jota tähän jää? Autopilotti pois. Miksei kuulu trrrr. Ei tää osaa mitään tää kone tää. Oikein. Nyt laskeudutaan myötätuuleen, eli just niinku tasan väärin. Oh well. Tullaan ainakin lepposen näppärästi laskuun, koska ei tulla kauhean korkealta ja hyvin ollaan linjassa ja no niin, perinteisesti mä ajattelin, että ei tarvi laskeutua niin kauhean aikaisin, kun tässähän tätä on tätä vauhtia. Niin. Sitten mä tuun liian ylhäältä ja nyt menee pitkäksi. Voi hyvänen aika. Mutta hei, good landing! Good landing! Ja jengi. Oikeesti jengi ei taida enää kauheasti tarvittaa. Se on aika... Näköjään koneessa on vielä semmonen bugi, että kun laittoi reverserit päälle, niin noi kaikki sähköjärjestelmät feilas. Sen syljän tien. Noin. Good landing, hei! Meni ihan helvetin pitkäksi, siinä mielessä se oli todella huono landing, mutta olipahan ainakin pehmeä. Hienoo! Hienoo, hienoo. Ja sitten voidaan laittaa laskuvalo pois. Laitetaan toi taksille. Beacon kyllä päälle, mutta strobe pois. Noin. 22 lefti on aktiivinen. Tuliko toi raitti? Ei oo tulos ketään. Toi oli lefti. Niin. Sitten mennään vaan. Ihan sikana. Läpsit ylös samalla kun starttaan APU. Oho. Ei mennä nurmikolla. Kiitos, mentiin nurmikolla. Sitten käännetään vaikka niin kuin tästä porteille. Tästä tämmönen portti. Numero 12. Number 12. Stop. Parkkijarru, APU, Gen ja modöörit pois.
Residual differential pressure. Okei. Okay. Mä en itse asiassa tiedä, miten silloin tehdään. Ainakin laitetaan APU bleed päälle. Niin. Sitten kai sen pitäisi olla ihan jees. Katsotaan, miten meidän paineistus näyttää. Mä en ole koskaan saanut tuommoista varoitusta aikaisemmin. Että... Delta P on... Pressure. Delta P, missä on delta P? Tuossa on delta P. No eihän sillä ole kuin 0.1. What are you talking about? Avataan ovi, niin sitten kuuluu pssst ja kaikki korvat menee lukkoon ja sitten... Se on sillä hoidettu. Se oli sillä hoidettu. Ja pyydetään... Ground equipment... No. Ground equipment ja... Planet Gate ja Chocks ja Luggage Loader ja Ultra Train ja Cleaning Truck ja otetaan External Powerit ja APU pois päältä. Dink, dink, dinks. Kyllä kaikki feilaa, mutta niin se... No okei, tänne ei olisi pitänyt feilata. Mä en tiedä, mitä se sekoilee, mutta sillä ei ole enää mitään väliä, koska me ollaan maassa. Siinä on kone maassa. Voidaan laittaa siitä virrat pois. Sillä perillä ollaan. Too far, sin lukee nyt. Äsken se oli kyllä ihan kondiksessa. Se on ihan fine. Ihan fine on se. Ja siinä on meidän kone. Helsinki-Vantaalla. Lentoaika itse asiassa unohdin katsoa, mitä se sitten loppupeleissä oli. Laskeutuminen oli loppupeleissä oikein fine. Ja lopetetaan vaikka perinteisesti siihen, että katsotaan laskeutuminen. Katsotaan, jääkö nämä kaikki grafiikat, mitä tässä on, kun mennään tuonne replay-moodiin. Ei, katso, se on, sekin on korjattu tähän mennessä. Tämän laskeutumiskuvan myötä minä kiitän. Lento kesti vajaa 10 tuntia, joskin video kesti vähän vähemmän aikaa ja mullekin se meni aika lepposasti pääasiassa nukkuessa koko lento, mutta palaamme asiaan uusien lentojen ja livestriimien ja sen sellaisten kautta. Heipä hei!